Mut hei, tässä on niinku, tässä kaverissa on otetta. Alexander täs... Fedorov, Venäjä. Joo, kun ollaan just puhuttu sitä, että näistä ammattilaisista, niin nyt näyttäisi ainakin siltä, että tällä kaverilla voisi olla semmoisia jo niinku teoreettisia mahdollisuuksia pärjätä ammattilaisena. Lihas, massa on riittävästi, tiukkuutta on kovasti, koko ajan näköä, kaikki löytyy ja poseraus menee todella hyvin musiikin mukaan. Ainoa vaan sitten ongelma, että minkälainen asenne hänellä on sitten. Että. Ja sitten se, että kun lähtee ammattilaisiksi, niin siinä on semmoinen ongelma, että monet ajattelevat, että nyt täytyy olla valtavan iso ja sitten tulee löysänä kisoihin eikä pärjää sen takia. Mutta toi muun vuokkuus on olla niin pois tästä. Parempi ei ollut tekemään tuossa jossa. Mutta todella, todella fantastisen näköinen kaveri. Alexander Fedorov, Venäjä. Alkukilpailussa pisteitä 5 ja 5 tulee niin ikään tässä vapaa-ohjelmasta. 10 pistettä vielä mestaruus ja se ei liene vaikea arvata, kenelle se menee. Alexander Fedorov Venäjältä oli sen verran ylivoimainen ja voitti myös yleiskilpailun. Tässä olisi ilmeisesti nyt sitten eväitä myös tuonne ammattilaiskilpailuihin. Toivotaan, että Alexander on ollut yhtä tunnollinen koulun penkillä, kun hän on ollut harjoittelusalilla. Näin vuoden 2003 kehonrakennuksen EM-kilpailut Pietarissa on saatu päätökseen.